Ennen kuin lähdetään tuonne New Yorkin kadulle, kaksi asiaa, mitkä on tosi tärkeitä. Yksi on se, että mulla on sykevyö laitettuna päälle, jonka mä yhdistän tähän kameraan, joka mä isken päähän, ja siitä näkyy mun syke ja mun nopeus. Sitten toinen asia on se, että mulla on tää kello, joka yhdistetään nyt tähän mun puhelimeen, jossa mä tämmöisellä Live Track -applikaatiolla lähetän Suomeen, kelle mä haluun viestin siitä, että ne pystyy GPS:llä kartalta koko ajan reaaliaikaisesti seuraamaan, missä mä liikun, ja ne näkee myös mun tiedot. Joten eiköhän lähetä viesti tosta. Hyvä, sit mennään. Empire State Building. Wow. Thank you.